Jumalan armoa ja rauhaa meille jokaiselle. Sydämellisesti tervetulleita olemme kaikki. Meni joku laulu niin. Me tuossa keväällä tutustuttiin tämmöiseen mielenkiintoiseen persoonaan tuolla Kokkolassa ja Merituuliin ja tehtiin semmoinen kampanja kuin Mahdollisuus muutokseen. Ja edelleenkin me ollaan sitä mieltä, että meillä on tänäkin iltana mahdollisuus muutokseen ja halutaan pitää sitä ajatusta yllä. Me emme ole tulleet vain kuuntelemaan jippua, vaan me olemme tulleet kuulemaan, mitä henki tahtoo meille puhua. Herran henki ja se takaa meille mahdollisuuden muutokseen. Saat istua rauhassa, sinä et muutu yhtään, jos tulit kuuntelemaan vain ihmisiä taikka nauttimaan tästä atmosfääristä. Sekin on oikein ja hyvä ja oot valinnut hyvin, kun tulit tänne. Mutta jos Jumalan henki pääsee avaamaan meissä jotain ja koskettamaan meitä, niin varma on, että muutosta tapahtuu ja sitä me haetaan. Aamen. Seppo Särkioja on Pietarsaaren baptistiseurakunnan pastori ja tulee nyt aloittamaan sanalla ja rukouksella tämän tilaisuuden. Mä luen tästä ensimmäisestä tessalonikalaiskirjeestä 5. luvusta jakeesta 16 muutaman jakeen. Olkaa aina iloiset, rukoilkaa lakkaamatta, kiittäkää joka tilassa. Sillä se on Jumalan tahto teihin nähden Kristuksessa Jeesuksessa. Tässä sanottiin, että rukoilkaa lakkaamatta. Opettaja kysyi pyhäkoululaisilta, milloin te rukoilette? Silloin, kun on oikein kova hätä, vastasi terhakka poika. Monet rukoilevat vaan silloin, kun on hätää, mutta ei sekään ole epäraamatullista. Avuksesi huuda minua hädän päivänä, niin minä olen auttava sinua. Jostakin luin, että sota-aikana siellä Taipaljoella, kun käytiin kovia taisteluita, niin ei ollut kuulemma yhtään ateistia. Kaikki rukoilivat. Ystävä, jos täällä olet mukana tänään, että sinulla on jonkinlainen hätä, huuda avuksesi Herran nimeä. Rukous on myös tavallaan seurustelua Jumalan kanssa. Laulussa ennen joskus laulettiin, kuinka kauan siitä on, kun sä puhuit Herralle ja kerroit hälle syömmes salaisuuden. Jeesus opetti rukoilemaan, Isä meidän, joka olet taivaassa, pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi, ja niin edelleen, ja niin edelleen. Pikku poika istuu isänsä kanssa pöydän äärellä. Yhtäkkiä poika sanoo, isää, no mitä, no ei mitään. Poika halusi sanoa vaan tämän sanan isää. Tuntui niin hyvälle sanoa tuo sana. Tiedätkö, että isän ja lapsen suhde on aivan erilainen kuin isän ja naapurin suhde. Kun naapuri tulee kylään tai käymään, niin hän varovasti koputtaa oveen ja varovasti astuu sisälle ja esittää asiansa. Mutta kun lapset tulevat kotiin, jos ovi ei ole auki, niin siellä paukutetaan ovea ja kun ovi avataan, niin lapsi ryntää sisälle ja koulureppu lentää nurkkaan ja lapsi istuu pöytään ja kysyy, onko mitään ruokaa. Ystävät, isän ja naapurin pojan suhde on erilainen kuin isän ja lapsen suhde. Tiesitkö, ystäväni, että taivaan isä ei koskaan hylkää lasta? Eräs 5-vuotias tyttö, kun on ilta rukouksen aika äidin kanssa, sanoo, tänään minä en jaksa sanoa Jumalalle yhtään mitään. No ei sinun tarvi, sanoo äiti, rukoilet siinä vaikka hiljaa itse. Siinä kun on hyvän yön toivotukset toivoteltu ja äiti on lähdössä, niin tyttö vielä huutaa perään, äiti, no mitä, on se sentäs mukava, että Jumala on olemassa.
Olkaa aina iloiset, rukoilkaa lakkaamatta, kiittäkää joka tilassa. Miksi pitäisi olla iloinen, miksi pitäisi kiittää? Siitä, että Jumala on olemassa ja siitä, että hän on hyvä Jumala. Hän on armahtavainen ja laupias Jumala, pitkämielinen ja suuri armossaan. Ja siitä, että hän ei koskaan hylkää omaa lastaan. Tuhlaaja poika käänsi selkänsä isälle, mutta tiedätkö, isä ei koskaan hyljännyt poikaansa. Jos joku kysyi, montako poikaa sinulla on, kaksi poikaahan minulla on. Toinen on täällä kotona vanhempi, nuorempi on jossakin, mutta kaksi poikaa minulla on. Ehkä täällä on tänään mukana joku, että sinä olet aivan kuin kääntänyt selkäsi Jumalalle. Kuule, Jumala ei ole hyljännyt sinua. Tuu kotiin tänä iltana. Minä pyydän hartaasti vanhemman veljen ominaisuudessa ja isämme puolesta, tule kotiin tänä iltana. Muista aikoinaan asuimme tuolla Porvoossa ja oli sunnuntai-illan tilaisuus siellä helluntai-seurakunnassa. Yhtäkkiä eräs Reino-niminen mies nousee pystyyn kokouksen loppuosassa ja hänen kauttaan tulee sanoma, tänään tuhlaaja poikaa kutsutaan kotiin. Ajattele, siellä istuu mies vaimonsa kanssa, Australiasta paluu muuttajina Suomeen. Mies, joka vuosia ollut luopion teillä, ajattele, hän nousee paikaltaan, astuu esiin ja hän tulee kotiin. Tiedätkö, tänään tuolla kotona yhtäkkiä koen, täällä on tänään joku tuhlaaja poika tai tuhlaaja tytär. Tänään sinä saat tulla kotiin. Mä koin jonkinlaista tuskaa tänään, kun mä ajattelin, että voi ei, että taas mun pitäisi pystyä niin kuin jotenkin olemaan hyvä uskovainen. Taas mun pitäisi pystyä niin kuin muuttumaan tässä ja taas mun pitäisi pystyä todistamaan, että mä uskon, Jeesus on mun Herra, ja, tai taas mä saisin, mutta sitten yhtä aikaa, miten mä pystyn. Mä en jaksa olla kuin ihminen, mä soitin mun. Mä en jaksa olla mikään muu kuin ihminen. Ja mitään muutahan mä en olekaan, mutta helposti syntyy harha, että lähellä Jeesusta muuttuisi pyhäksi. Ja se on täysi harha. Ja se, mitä sä puhuit, niin jos täällä on joku tuhlaajatyttö, niin se on täällä tänään. Ja mä koen, että vaikka mä oon tullut kotiin, niin omalla tavallaan se tuhlaaja mussa niin kuin elää. Ja maailma tuntee mut ja mä tunnen sen. Ja kaikki ne kiusaukset, missä mä taistelen jatkuvasti, vaikkei ne olisi ihan koko ajan semmoisia kiduttavia, niin ne on niin kuin totta. Ja mä tiedän ja tunnen joka päivä olevani syntinen. Niin kyllä mulla oli taas semmoinen syntinen ressukkaolo tuossa pihalla, että pistin rukouspyyntöä ympäri Suomea, että näillä papereilla pitäisi niin kuin mennä. Mutta näillä papereilla me Samin kanssa tänään tullaan. Me ollaan tuhlaaja tyttö, tuhlaaja poika, jotka Jumalan armosta on tässä tänään. Me rakastetaan toisiamme, vaikka tänään me sanottiin tosi rumia asioita, anteeksi Sami. Mutta oikeasti, mä rakastan sua. Ja siksi mä haluan aloittaa tämän illan tunnustamalla tämän teille. Että mä oon ihminen. Älkää ikinä pitäkö mä minään muuna, koska mä lupaan, että te tuutte pettymään. Jos te nostatte mut koskaan millekään muulle korokkeelle. Sovitaanko niin? Kiitos. Olin särkynyt saviruun. Pala palalta murtu.
kuuntelin ja itkin. En millään murtunut ois. Sinä, Herra, minut murskasit, vaan talletit kaikki palat. Niin paljon minua rakastit, tahdoit anna savelle uusi muoto, Jeesus. Tee minusta uusi rukku, niin rakkautesi nyt näyt taas särkynyttä käytät. Tahdon savikin mestarin kädessä ois. Tahdon kertoa kalliston tämä halpakin. Kädessä mestari, Jeesus, niin kallista malpa. Anna savelle uusi muoto, tee minusta uusi rukku, niin rakkautesi nyt näytä taas särkynyttä käytät. Tahdon siruja heitetä pois. Kallis on halpa savikin mestarin kädessä ois. Tahdon tämä halpakin, niin kallista on halpakin kädessä Jeesuksen, niin kallista on halpa savikin. Joo, näin me ollaan kuule ihmisiä. Siihen varmaan yksi asia, mikä vaikutti, niin mä eilen illalla tuossa, olisikohan 8:00, painelin auton kanssa näillä korkeuksilla kohti Turkua.
ilta 8 aikaa. Mä olin 3 yötä tuolla Lapissa ystäväni kanssa kalastamassa. Ja se ei ollut laiturikalastusta, vaan varmaan 15 kilometriä käveltiin metsässä. Se vei vähän hapoille. Ja sitten oli aikainen herätys, niin siinä on ihan hyvät ainekset mun elämässä ainakin, että ei välttämättä aina onnistu. Mutta onneksi näin. Saa olla ihminen, saa olla ei täydellinen. No, siinä on hyvä olla. Mä kuitenkin ajattelen, että kun ihminen tietää tehneensä väärin, niin hän on silloin oikealla polulla. Ja näin minä koin tänään. Itse asiassa tämän tulivuoren purkauksen jälkeen niin pieni hiljaisuus ja sitten meidän kinastelu loppu siihen, kun mä sanoin mun vaimolle, että sä oot maailman paras vaimo. Ja siihen tirautettiin muutamat kyyneleet perään ja jatkettiin matkaa. Mä oon Raumalta kotoisin mulla nyt taisi kulua tässä pikkusen. Mulla on aika lyhyt aika tässä, niin mä yritän tiivistää. 79 synnyin Raumalla ja ihan tavalliseen työläisperheeseen, ateistiseen sellaiseen. Meillä ei Jeesusta tunnettu, ei tunnettu suvussakaan. Mä rakastin maata aina nurmikolla kesäiltaisin tai talvisin lumihangessa ja katsella taivaalle taivaan tähtiä. Ja siitä muodostui mun näkemys ja maailmankuva. Ja se yleensä, että minkä takia me kaikki ollaan täällä. Ei ollut kukaan kertomassa Jumalan luomistyöstä tai muusta vastaavasta. Ja se vähän, miksi me tänään tapeltiin, niin mä voin pikkusen avata sitä asiaa sitten, kun me tavattiin. Tai en mä avaa niitä aiheita teille nyt, mutta tavallaan kuitenkin, kun päivä ja yö tapaavat, niin silloin kun me 2013 Ipun kanssa tavattiin, minä tiedettä rakastava ateisti ja hän Jeesusta rakastava uskovainen, hän on boheemi, minä olen pedantti tietyissä asioissa, niin mitä siitä voi syntyä? Siksi me tänään taistelimme autossa, koska me emme ole samanlaisia ihmisiä. Ja mä näen sen rikkautena. Hän opettaa minua ja minä opetan häntä. Ja joskus räjähtää. Välillä 2 kertaa viikossa, välillä 2 kertaa päivässä. Mutta se rakentaa meitä, koska me rakastamme toisiamme ja me tiedämme, että olemme syntisiä. Tiedämme tehneemme väärin, osaamme pyytää anteeksi. Ja siinä on se kaikkein tärkein asia. Kunnioitus. Se kunnioitus ei ole riidan hetkellä, mutta se on siellä sydämessä meidän sisällä, mikä tulee, kun ne höyryt päästetään ulos. Hän ei osaa tapella. Sekin on hyvä asia, jos me molemmat tappelisimme, niin se ei olisi. Se ei loppuisi ikinä se sota. Rakkaus on valtava asia ja se mahdollistaa monennäköisiä asioita, mutta ja sen ilmenemismuoto ei ole aina se, että me hymyillään ja halaillaan. Vaan se rakkaus voi olla sen riidankin sisällä. Anteeksi sinulle rakkaani, että me tänään taistelin ja hakkasin rattaa. Kiitos. Näin. Mä uskallan pyytää anteeksi. Mulle usein käy sillä tavalla, mä vielä sanon, että kun mä väsyneenä hermostun, noin menee 5 tai 10 sekuntia, mä jään itselleni kiinni. Epäonnistuin, en kerro sitä tolle, vaan se harmitus saa lisää voimaa siihen kiukkuun. Ja sitä ollaan entistä syvemmällä. Siinä huonossa olossa ja siinä nöyrä minä tilanteessa. Mutta näin me ihmiset ollaan viallisia.
mutta me saadaan elää silti rakkaudessa. Mä tykkään istua sohvalla, rämpytellä kitaraa, kirjoittaa paperille ajatuksia. Mä en ole laulaja, mutta tässä avioliitossa mun ei tarvikaan olla. Mulla on semmoinen vaimo. Hän tulee esittämään kappaleen, jonka mä oon tehnyt, säveltänyt ja sanottanut. Mä aloitin sen silloin, kun mä aloin kaipaamaan Jeesusta ja mä tein sen laulun valmiiksi, kun mä olin löytänyt Jeesus. Sen nimi on Heikko ihminen. Kiitos. Sen ristin juurelta uskovaiset itkevät naulan iskuja. Minä kuuntelen sitä kipua tuntemaan kaipausta. Kevyt henkäys jostain koskettaa. Minä olen tässä, olen heikko.
Jeesus olet Herra, minä olen tässä. Minä olen tässä. Minä olen tässä, Jeesus, edessäsi heikko. Minä olen tässä. Minä olen heikko. Amen. Mun vanhemmat eros, kun mä olin 6 ja jo silloin ikään kuin mun vanhemmat niin kuin tuhoutui siinä niin, että ne ei pystynyt antaa itselleen, ne oli uskovaisia, niin ne ei pystynyt antaa sitä eroa itselleen anteeksi. Musta tuntuu, että meidän isä aina joka kerta, vaikka ne on hyviä ystäviä äidin kanssa tänä päivänä, ja sitten kun on sukujuhlia ja uudet vaimot ja uudet kaikki, niin vielä se ottaa aina aiheeksi jotenkin sen eron. Ja sitten ne alkaa vieläkin, vaikka siitä on 30 vuotta aikaa, niin puimaan niin kuin niitä vaikeita aikoja ja sitä. Ja ne, musta mulla joskus tulee tuska sydämeen mun vanhemmista. Ne ei jotenkin selvinnyt siitä ikinä. Sille, että vaikka ne on ihan onnellinen, isä kerää marjoja Saimaalla ja kaikki on hyvin, niin se jäi siihen häpeään. Niin kuin mulla on väli sellainen olo, että mä haluaisin Jeesuksen nimessä sanoa mun isälle, että Jeesus rakastaa sua. Sä oot sen lapsi ja se ei koskaan hylkää sua. Mutta ne, kun ne ihanteet murskautuu, tuommoinen hieno uskovainen perhe ja kaikki hajoaa. Ne on sellaisia asioita, mitä ihmiset ei anna anteeksi. Ja ei niillä ollut enää sen jälkeen mahdollisuutta tehdä mitään Jumalan valtakunnan työtä eikä mitään. Mä ymmärrän sen. Eikä voikaan. Siinä on omat lainalaisuudet tässä asiassa. Mutta se, että Jeesus pysyy siinä. Se on niin valtava se rakkaus. Niin mun tekisi mieli anottaa meidän iskä syliin. Ja halata sitä ja sanoa, isi, tuu nyt vaan takaisin tänne kotipirtin pihalle. Juodaan tässä Jeesuksen terassilla kahvit, eikä surkutella enää. Että sä oot pelastettu ja armahdettu. Kyllä se sen tietää, mutta se omalla tavallaan niin kuin kuitenkin siellä kalalla, kun se sitä virveliään heittää, niin kuitenkin se ajattelee, että mä epäonnistuin. Ja niin, varmaan epäonnistukin. Mutta se, että Jumalan edessä ei ole yhtään synnitöntä. Kaikki me ollaan samalla viivalla Jeesuksen edessä todella rakastettu ja armahdettu. Se vaan on tosi asia. Sori kaverit. Siksi mä haluan laulaa Hilja Aaltosen laulu, joka tulee tuolle mun risti- ja verilevylle, jota meidän iskä aina lauloi. Tämä oli sellainen laulu, kun mulla tuli kauhean ikävä sitä, kun se oli lähtenyt, vaikka mä olin viikonloput siellä. Se laulu aina meren tiedän, ja sen takia mä jotenkin haluan laulaa tänne. Täällä on varmaan ihmisiä, joilla on kokemusta siitä, että vanhemmat on eronnut, mulla on semmoinen olo. Niin, ja kuinka se on vaikuttanut koko sit siihen perheeseen ja kaikkeen. Niin meren tiedän kirkkaan, armon meri se on, veri Jeesuksen. Ja tämä koskee kaikkia, myös niitä perheitä, jotka on särkyneet. Meren tiedän kirkkaan, meren tiedän valtavan, en mä tiedä. Meren suuren taivaisen, meren tiedän kultaisen, meren tiedän rakkauden, vaikka rantoja en näe, missä laivat öväsähtää.
rannan tuolla näen kauniin kirkkaan määränpään. Sinne armon aallot hyvin yhä vaan kenee vaittiin. Armon meri se on. Veri Jeesuksen on. Veri Jeesuksen. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Kannat yli kaiken. Kannat yli pimeän. Se on, armon meri se on, Jeesus, armon meri se on veri Jeesuksen, se pesee syntisen, se pesee syntisen, veri pesee. Kiitos Jeesus siitä, että kiitos, että sä oot täällä tässä ja nyt me voidaan tuntea se ja se. Sä näet meidän sydämet nyt just kaikkien. Sä näet siellä ne häpeät, ehkä suvunkin pitkään jatkuneet häpeät ja ongelmat, rikkonaiset perhesuhteet. Suhteet, jotka on ristiriidassa. Sä näet sen ihmisyyden, sen miten vähän me pystytään, Isä, ollenkaan ilman sua. Sä näet myös ne valtavat yritykset ja sä et ole unohtanut niitä, jotka turvautuu sinuun. Sä et katso väheksyen, sua ei katsota väheksyen, Herra on nähnyt sun pyrkimykset ja rukoukset. Ja rakastaa. Mutta silti, ei tekojemme kautta, vaan yksin risti. Yksin Jeesus. Kiitos Jeesus, että sä oot niin suuri, että sä haluat nyt juuri paljastaa kaiken valheen. Ja kun valhe tulee esiin ja rakkaus, niin se väistyy. Riisu meidät alastomiksi niin kuin kolkatalle ja katso meitä ristiltä ja katso niin syvälle, kiitos Jeesus, niin syvälle juuri nyt, niin syvälle sinne lapsuuteen asti, sinne asti, missä ne syvimmät kolhut tulivat ja sinne sä ojennat sun kätesi. Lapseni, minä olen tässä. Sinä olet minun. Vuoret väistykööt, kukkulat horjukoon, mutta minun armon liittoni ei sinusta väisty. Ylistetty pyhä Karitsa, Jeesus Kristus, Jumalan poika.
Ja vielä mä pyydän, anna meille uskoville sydän, mikä on Jeesuksen. Murskaa ylpeys, murskaa oma vanhurskaus ja kaikki se, mikä on lain täyttämistä. Ja tulkoon armo, tulkoon se voima, mikä oli vain sulla silloin, kun sä ylösnousit, Jeesus Kristus. Se asuu meissä, se voima, ei meidän voima. Jeesus yksin vain. Halleluja. Jeesus armosta vain nyt. Minun armossani on sulle kylliksi, sillä voimani tulee täyteen heikkoudessa. Se on Jumala suuri.
Varmaan olet lukenut monta kertaa tämän Filippuksen storin. Siinähän oli kyse etiopialaisesta miehestä. Sanotaan, että hän oli Kandaken hoviherra, Etiopian kuningattaren hoviherra, valtiovarainministeri meidän kielen käytössämme ja hyvin, hyvin arvokas virkamies. Etiopian kuningattaret siihen aikaan, tai siellä Etiopiassa, tai Assuanin seutuvilla oli iso juutalainen semmoinen siirtokunta, eli siellä oli juutalainen keskittymä siellä, ja todennäköistä, että tämä Kandaken hoviherra oli sellainen käännynnäinen. Sanottiin käännynnäiseksi sellaisia, jotka halusivat noudattaa juutalaisia tapoja, käydä synagogassa, käydä rukoilemassa, käydä uhraamassa Jerusalemissa, tehdä pyhiinvaellusmatkoja Jerusalemiin, mutta ei ollut silti ympärileikattu eikä liittynyt juutalaisuuteen, eikä pyrkinyt jäseneksi juutalaisuuteen, eikä voinut osoittaa myöskään juuriansa sieltä tulevaksi. Tämä oli sellainen mies tämä, että hän halusi noudattaa juutalaisia tapoja. Ja oli nyt tulossa pyhiinvaellusmatkalta Jerusalemista. Ja siellä tämä Filippus, Filia Hippos. Filia tarkoittaa ystävä, tuttava, rakas. Ja Hippos on hevonen, eli hevosten ystävä. Hänet oli nimetty oikea hevosmies. Hänet Jumalan henki pani juoksemaan noiden vaunujen rinnalla ja kuulemaan sitten, mistä kohdalta tuo mies luki siellä vaunuissa. Ja hän selitti sitten, että Jeesus on se, mistä Jesaja siinä profeetoi. Mutta tuo siirtymävaihe on nyt minun ajatuksessani tuo, kun hänet temmattiin pois niin, että tämä lähti jatkamaan matkaa iloiten. Noin 30 kilometrin matka, että tänä iltana kun minä julistan täällä Pietarsaaressa, niin jos joku tulee uskoon ja käyn hänet kastamassa tuolla, niin yhtäkkiä minä häviän täältä ja minut löydetäänkin Kokkolasta grilliltä sieltä. Sellainen oli tämä hetki tuossa kysymyksessä. No meidän mielestä se on semmoinen vähän niin kuin yliluonnollinen, ja sitähän se todella onkin. Vuosia sitten meillä oli tuolla Kokkolassa eräs mies, hänen niminsä oli Esko Rajala. Minä jäin pois työstä työttömäksi vuonna 1995, kun me joudumme lopettamaan maatalouden ja me muutimme Kokkolan asumaan Koivuhakaa vuokralle. Ja 1995 ja 2005 vuotta me asuimme siellä ja minä olin tämän Eskon hyvä ystävä. Kävin usein hänelle ja hän kävi meillä, vaikka hän on jo pyörätuolilla. Hän oli 60-vuotias silloin 90-luvun alusta ennen 95. Ja hän tuli silloin uskon 60-vuotis syntymäpäivänä ihmeellisellä tavalla. Hänellä oli sähköpyörätuoli, häntä oli leikattu siinä vaiheessa 32 kertaa. Koko toinen jalka oli poistettu ja oli jouduttu operoida tämä lonkka luukin pois, kun oli luumätä levinnyt ja näytti todella, todella vakavalta se tilanne. Ja hän oli kova painija nuoruudessaan, tasan minun mittainen mies nuorena miehenä, mutta nyt hän oli sellainen, että ei ollut mitään muuta kuin pitkä jalka sähköpyörätuolista näkyi sieltä ja koko on painunut. Ja hän oli tästä liivillä kiinni, kun hän oli neliraajahalvauksessa. Hän oli nimittäin 52, kun oli Helsingin olympialaiset, niin hän oli Suomen joukkuessa painijana. Hän oli Suomen toivo silloin, mutta silloin oli tuo Svullin ja työväenurheilu Tullin se kova kina. Ja hän, kun oli Turussa telakalla töissä, niin häntä ei päästetty painimaan, että sinne menisi Vullin miehet painimaan ja Esko oli sitten varamiehenä vaan mukana siellä. Mutta noiden olympialaisten jälkeen sitten järjestettiin Göteborgissa kutsukilpailu, jonne kutsuttiin sitten kaikki, jotka eivät päässeet painimaan. Ja turkkilainen, joka voitti tuon Eskon sarjan silloin, niin Esko kohtasi hänet ja voitti hänet, oliko se 6-2 tai jotain sillä tavalla, reilusti voitti kuitenkin. Ja Svensson, joka sai olympiahopeaa, Esko johti häntä painissa, mutta sitten Svenssonin polvi kävi Eskoa ikävästi nivuseen ja hän joutui luovuttaa ja keskeyttää. Ja Svensson voitti silloin sitten tämän kultaa siinä kutsukilpailussa ja kun hän sai mitalin kaulaan, hän astui välittömästi alas sieltä ennen maan laulua. Ja vei mitalin Eskon kaulaan ja sanoi, että tämä kuuluu sinulle. Ja sen jälkeen meni kuuntelemaan sen laulun sitten. Hän kunnioitti niin tätä miestä. Tällaisesta miehestä oli kyse Esko Rajala. Hän rakasti Jeesusta joka solulla sen jälkeen. Me kastoimme hänet siellä meidän kastealtassa, kun hän halusi kasteen samalla tavalla. Minä keräsin hänen lihansa sieltä pakarasta ja jalat syliini ja Kulmala Juha kotievankelista nautti häntä harteista kiinni. Yhdessä kannoimme hänet altaaseen ja upotuskasteella kastoimme hänet. Ja sitten veimme takahuoneeseen ja puimme hänet yhdessä siellä ja iloitsimme valtavasti siellä. Valtavasti iloitsimme.
Eskolla oli muutakin. Hänellä oli semmoinen erityinen kyky. Kun minä 2000 sitten lähdin Kaustisen helluntain seurakuntaan, niin siellä edellytettiin, että minä lähtisin lasten leirejä pitämään sitten sinne Venäjälle, jonne he olivat tehneet työtä. Ja 2001 kesällä me sitten oltiin Anne-vaimoni kanssa siellä Venäjällä Vienan Kemissä ja löysimmekin uusia alueita ja leirikohteita siellä. Ja sitten Krivoi Parok, eli semmoinen väärä koski on siellä vähän matkan päässä, muutaman 10 kilometrin päässä. Se on sellainen voimalaitos tehty alas ja siitä on siirretty kyläläiset sinne ylös ja tehty pieni kaupunki, 5000 asukkaan kaupunki, semmoiseen metsäiseen vaaran rinteeseen. Valkoisia taloja, korkeita taloja, kesken jääneitä taloja, on kivijalkoja, jotka oli täynnä vettä ja romua paljon joka puolella. Kun me olimme olleet vuoden Kaustisella ja olimme siellä leirillä, tulimme takaisin, niin Rajalaan Esko soitti minulle, että Heikki, missä me oltiin? Ja minä ajattelin, että nyt on Eskolla aika jättää tämä maa. Hän on nyt menossa sekaisin. Minä sanoin, että Esko, me asumme nykyisin Kaustisella Annen kanssa ja sinä asut siellä Kokkolassa. Ei, mutta missä me oltiin viime viikolla? Minä sanoin, että minä olin Annen kanssa tuolla Venäjällä pitämässä lastenleiriä, mutta minä en tiedä, että missä sinä olet. Että kerro, missä sä olet. Heikki, nyt sä et ymmärrä. Mikä se oli se iso talo, missä oli valtavasti lapsia? Se kivi, eikö sä nyt nähnyt, kun me istuttiin siinä kivipaadella? Mä olin teidän välissä ja mä menin sitten Annen syliin. Lapset pelas takana, kun oli niitä pitkärunkoisia mäntyjä ja siellä takana oli jalkapallokenttä. Ja etkö muista, kun sinä edessä oli jäänyt se kivijalka vaan, mikä oli jäänyt rakentamatta, se oli täynnä vettä. Ja sinä itse sanoit, että tuohon vielä joku hukkuu. Ja tiedätkö mitä? Jokainen kohta oli juuri niin kuin siellä oli ollut. Minä todella olin sanonut, että tuohon vielä joku hukkuu. Ja seuraavana vuonna 10-vuotias poika siihen hukkuikin. Mäntykangas, pitkärunkoisia mäntyjä oli siinä. Esko sanoi, että minun tuli niin ikävä teitä, että minä sanoin Jumalalle, että missä Heikki ja Anne on. Ja Jumala sanoi, että mennäänkö Esko katsomaan. Ja hän tuli hengessä sinne. Katsoin äsken tuossa tästä pisteestä sinne Krivoi Parokin siihen koulun pihalle. On 638 kilometriä linnuntietä. 638 kilometriä. 38 kilometriä, kun otetaan pois tämä Kokkola, niin hän oli Koivuhaassa silloin. Ja sieltä oli tasan 600 kilometriä. Tuo oli vain 300 kilometrin lento, minkä Filippus lensi. Esko kävi meidän luona siellä. Hän kertoi, mitä me puhuimme. Tiesi sen. Tiedätkö, Jumala kunnioittaa heikkoa, halpaa, rikkinäistä ihmistä. Esko oli paini matkalla niiden olympialaisten jälkeen ja hän liftasi ja siihen aikaan sai kyytin sellaiselta viinatrokarilta ja se lähti Elimäellä luistelemaan se auto ja kuski hyppäsi pois ja juoksi puskaan piiloon ja Esko meni auton mukana 32 metriä rotkoon, putosi junaraiteille sinne väliin. Katollensa ja pää jäi siihen väliin ja siinä hän neliraaja halvaantui. Se viinalasti hajosi hänen päälle. Sairaalassa luultiin, että hän on alkoholisti, joka on löydetty sieltä ja hänet pantiin sivuhuoneeseen. Vähän haisi niin valtavalle. Mutta kun sairaanhoitaja kulki ohi ja kuuli kuolin korahduksen, niin tiesi mennä auttamaan ja hänet saatiin elvytettyä. Ja hänellä oli todella, todella vahva sydän. Hän eli sinne yli 70-vuotiaaksi. Jumala kunnioittaa rikkinäistä ihmistä, jolla on aito halu tuntea hänen tahtonsa. Tämä mies oli menettänyt elämässä paljon, mutta hänellä oli halu tulla tuntemaan. Ja siksi hän oli hankkinut tuon Jesajan kirjankäärön, joka oli todella kallis kirjakäärö. Ja Jumala häntä kunnioitti niin paljon, että pani Stefanuksen juoksemaan hänen vierellä ja selittämään, kenestä tämä. Me tiedämme, Jeesus on tullut, hän on sovittanut meidän syntimme. Hän on ostanut meidät vapaaksi, lunastanut. Lunastus tarkoittaa ostaa orjamarkkinoilta. Ostaa orjamarkkinoilta. Me olemme olleet kerran saatanan myytävinä, vietävinä, kuljetettavina, talutettavina, narutettavina, jallitettavina. Mutta meidät on lunastettu, ostettu pois. Ja tänä iltana tämä sama mahdollisuus on meillä kaikille. Luulin, että orjaksi minut tänne luotiin kivun vangiksi. Pimeyttä varten muovattiin
vireiden vaatteita käytettiin. Niin paljon korjattavaa, olen pelkkiä haavoja vaan. Itseni täysin hylkäsin, rakkauttas Jeesus, mä pelkäsin. Likaiset kohdat piilotin, et sä näe, kuinka mä häpesin. Niin paljon on korjattavaa, olen pelkkiä haavoja vaan. On yksi vain, hän rakastaa, kun toiset eivät jaksaneet. On yksi vain Jeesus, hän ei pelkää, kun jälleen mä vapisen ristin juuren painan päälle. Ristin juuren painan päälle. Tähän syliin mä jään, Jeesus, lepäämään.
taas näin.